Moi! Mä oon huomannut, että mulle on kertynyt jonkun verran semmosia periaatteessa edullisia meikkejä, mutta jotka ei kuitenkaan oo varsinaisesti markettimeikkejä tai silleen, että niitä ei pysty Suomen marketeista ostamaan, niin mä en sitten halunnut tavallaan olla silleen, että nää on edullisia markettimeikkejä ja sitten joku menee marketteihin silleen, missä ne meikit on, niin mä halusin tehdä tämmösen erillisen videon, jolla mä testaan sitten edullisia meikkejä, tai no edullisia, nää joukko on vähän kalliimpiakin, mutta kuitenkin edullisia meikkejä, jotka pitää tilata. Mun mielestä suurinta osaa näistä löytyy esimerkiksi Cocopandalta, mutta sitten mä oon tilannut nää iHerbiltä. Mutta sitten iHerbiltä tulee nykyään jokaisessa tilauksessa tullit maksettaviksi, että siellä sitten vähän silleen kannattaako sitä tilata, että saa itse päättää, että tilaako Cocopandalta vai jostain muualta. Joo, kaksi tuotetta muuten on semmosia, että mä oon ostanut ne ihan Sittarista, kaikki loput oon tilannut tai on saanut Boxycharmista yhden tuotteen, ja suurin osa on Elfin tuotteita. Semmosia Elfin, ehkä jopa vähän hypetettyjä, hehkutettuja tuotteita. Näistä on kyllä puhuttu jo varmaan melkein puoli vuotta sitten, että mä oon vähän tälleen jälkijunassa, mutta mä ajattelin, että parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Jos sulla kiinnostaa nähdä mut testaamassa edullisia, ei markettimeikkejä, niin jatka katsomista. Ja mä aloitan ensiksi pohjustuksella, tyypillisen tapaan tuntuna tyhmältä sanoa tää, mutta käytän tämmöstä First Aid Beautyn Coconut Skin Smoothie Primer Moisturizer. Ja tämän pitäisi olla myös herkälle iholle. Tää on se tuote, minkä mä sain Boxycharmista, että tätä mä en oo itse ostanut, mutta mun mielestä First Aid Beauty, tossa oli siis sinetti, First Aid Beauty on kuitenkin vähän suht, niin kuin melkein edullinen tuote, niin mä ajattelin sen takia käyttää tätä tällä videolla, koska tämä ei ole kuitenkaan todellakaan mikään high-end brändi. Ja mä oon tykännyt tän, mikä se on? Ultra Repair kriimistä, se on yksi mun suosikki. Kasvorasva! Tältä näyttää tää primer. Tässä on ehkä vähän semmonen mun mielestä nude-hehku. Oi, tää tuoksuu ihanalta. Mä en aina tykkää kookoksen tuoksusta. Mun mielestä joskus se on semmoista tosi, en mä tiedä, pistävää ja epämiellyttävää keinotekosta. Mutta tää oikeastaan tuoksuu aika ihanalle. Mä kyllä toivon, että tää ei tuoksu koko päivää, koska sitten mulla saattaa alkaa särkeen päätä. Mutta tää tuntuu aivan ihanalta. En tiedä, näkyykö se, mutta mä sain heti semmoista, tää tuntuu oikeasti niinku rasvalta iholla ja saa oikeasti niin kuin kosteutusta. Et mä oon kyllä käyttänyt tänään jo kasvorasvaa ehkä tunti sitten, mutta silti tuntui nyt tosi ihanalta laittaa tää primeri päälle. Tässä ehkä on myös pieni hehku mun mielestä, että mä näen sen vähän mun käsissä ja ehkä kasvoillakin, että tää antaa semmosen kuulon ehkä kasvoille. Nyt kun mun kasvot tuntuu kosteutetuilta ja kimmosilla, niin siirrytään meikkivoiteeseen, ja mä käytän, tai ei ehkä periaatteessa meikkivoide, mut Elfin uutta Camo CC-voidetta. Tää on sävyssä Light 240W. Mulla vähän pelottaa, että onks tää väärän sävynyt mulle, koska mä oon ostanut tän joskus, en mä tiedä, ehkä kesällä. Tää on tosiaan tosi hehkutettu tuote, tätä on näkynyt tosi paljon YouTubessa. Se mua tässä kiinnosti, että tässä on SPF 30, ja vaikka tää ei oo perinteinen meikkivoide, niin tän pitäisi kuitenkin antaa täyspeittävyys ja antaa semmosen luonnollisen näköisen lopputuloksen. Tätä on muistaakseni verrattu IT Cosmeticsin CC-voiteeseen, ja se on naurettavan kallis tuote, niin jos tää olisi edes melkein yhtä hyvä, niin olisi kyllä ihanaa, ei tarvitsisi ostaa sitä enää. Ja mä käytän siis toiselle puolelle IT Cosmeticsin Love is the Foundation sivellintä ja toiselle puolelle sitä sientä. Joo, tää on liian tumma. Taisi varmaan ollut tosi hyvän sävyinen mulle kesällä. Tässä on aivan älytön peittävyys, vaikka tämän pitäisi olla CC-voide. Siis heti huomaa, että se tasoittaa mun ihon pintaa. Tällä puolella, aah, punaisuutta!
vanhoja finniarpia. Ja tuntuu, että tällä puolella koko... Oikeastaan niin kuin mä oon saanut jo keskipeittävyyden vaan tälleen tosi ohuella kerroksella. Tässä on nytten periaatteessa 1,5 kerrosta tätä CC-voidetta, niin aivan älyttömän hyvä lopputulos. Ja tää näyttää kuitenkin, jos ei sävyä oteta lukuun, niin aika luonnolliselta mun mielestä. Et ei ole mikään semmonen hullun raskaan näköinen tai maskimaisen näköinen lopputulos. Sitten toiselle puolelle meikkisienellä. Tää antaa varmaan tällä lailla levitettynä paljon kevyemmän peittävyyden, koska yleensä aina sienet imee sitä tuotetta ja tulee paljon, en mä tiedä, ei peitä niin hyvin. Ehkä sitten saa vähän luonnollisemman näköisen. Et periaatteessa mä kyllä tykkään, varsinkin nytten, kun tää sävy on mulle liian tumma, niin mä, ainakin musta tuntuu nytten, että kun mä levitän tällä sienellä, niin tää sävy ei näytä niin tummalta. Et sen takia, kun se levittyy kevyemmin, niin mä oikeastaan niin kuin voisin jopa käyttää tätä ainakin niin kuin sienellä tälleen talvella, koska tää ei näytä niin oranssilla tai tummalta. Mulla ei oikeastaan mitään negatiivista sanottavaa tästä tuotteesta, että ainoastaan vaan kehuja. Mun mielestä tällä saa täyspeittävyyden, jos vähän kerrostaa ja laittaa tai käyttää sivellintä, niin kuin mä oon sanonut, ja tää oikeasti näyttää luonnolliselta, jos tässä on vielä SPF, niin plussaa. Ehdottomasti suosittelisin varsinkin kesällä käytettäväksi. Ja tää kyllä menee vielä talvellakin, koska tää näyttää niin kevyeltä ja luonnolliselta. Mä oon ostanut myös Elfiltä uuden peitevoiteen. Tää on Hydrating Camo Concealer sävyssä Light Beige. Tänkin mä tilasin muistaakseni iHerbiltä. Tätä on kans kehuttu aivan älyttömän paljon. Mulla vähän pelottaa tän sävyn puolesta, että onko tääkin liian tumma. Koska, en mä tiedä, mun mielestä välillä netistä on tosi hankala löytää itselle sopiva sävy. Tän pitäisi tosiaan olla täyspeittävä, kosteuttava, pitkäkestoinen peitevoide, jota voi käyttää finneihin tai muihin ihovirheisiin ja sitten silmien alle. Tässä on aivan ihana iso tää pää. Tässä tulee mieleen Tarten Shape Tape. Tää on liian tumma mulle. Damn! Periaatteessa mulla ei oo kauheasti peitevoiteita, mikä sopii mun ihon sävyyn, niinku just finnien peittoon, että melkein kaikki mun peitevoiteet on semmosia, mitä mä käytän silmien alle, ja sitten kun mä yritän peittää mun finnejä niillä, niin se näyttää huittaa, että mulla on semmosia valkoisia tai vaaleita täpliä kasvoilla. Et periaatteessa tää on ihan hyvä, että tää on tämmönen vähän tummempi, ei näytä liian vaalealta finnien päällä. Tässä on kyllä todella hyvä peittävyys, mutta tämä ei myöskään näytä yhtään semmoiselta kerrostetulta tai raskaalta tai siltä, että se menisi tosi paljon mun silmän alusuurteisiin. Mulla on tosi paljon uurteita silmien alla, niin monet peitevoiteet oikein jää sinne kiinni ja näyttää tosi inhottavilta, kuivilta. Niin tämä vaikuttaa siltä, että ainakaan heti tämä ei tartu niihin. Siis nämä kaksi tuotetta, tuo CC-voide Elfiltä ja tämä Hydrating Concealer, siis aivan älyttömän hyviä tuotteita. Mä oon ostanut 2 uutta aurinkopuuteria, bronzeria, ja nämä on ne tuotteet, mitkä mä oon ostanut suomalaisesta marketista, niinku ihan sittarista. Elikkä mulla on Catricen tämmönen naurettavan kokoinen Bronze Away to Maui bronzeri. Tää on tosi iso. Tässä ei ole periaatteessa mitään sävyä. Ja toinen mun uusi bronzeri, tämä ei periaatteessa ole uusi, mutta mä ostin tämän Physicians Formulan Butter Bronzer paletin. Nämä sävyt tässä paletissa on Light Bronzer, Sunset Bronzer ja Endless Summer. Mä ajattelin, että mä käyttäisin ehkä vähän molempia ja katsoa, että mitä mä tykkään. Tää on niin naurettavan kokoinen tää Catricen bronzer, että tässä on mun mielestä aika hyvä koostumus. Ja tää levittyy näin hyvin ja näin tasaisesti ilman, että siinä alla olisi puuteri, että tässä on vaan se meikkivoide. Tää ainakin vaikuttaa hyvälle tää Catricen aurinkopuuteri. Sitten mä käytän tätä Physicians Formulan palettia. Ja mä valitsen ton keskimmäisen sävyn sen, kun mä en ole ikinä käyttänyt tota Sunset Bronzer-sävyä. Mä nyt käytän tää samaa sivellintä, mutta katsotaan. Tää on paljon pigmenttisempää, niin kuin huomaa.
että heti tulee tommonen jälki. Ja tää on ehkä vähän lämpimämmän sävystä. Et niinku huomaa, että tää on vähän oranssi. Tää näyttää vähän luonnollisemmalta. Tässä on just perinteinen putterbronzerin koostumus. Tosi hyvin häivyttyy ja on tasaisen näköinen. Mutta tää sävy ei ehkä ole mun suosikki. Ainakaan tälleen mun talvi-ihon sävylle. Että vähän liian oranssin tai lämpimän sävyinen. Että mä tykkään tästä Catricen bronzerista enemmän. Ja tää oli vähän pigmenttisempää ja sen takia ehkä vähän helpompi häivyttää, kun tätä piti taas sitten paljon enemmän. Kun oli paljon pigmenttisempää, niin piti paljon enemmän häivyttää, että sai tasaisemman lopputuloksen. Poskipunana mä käytän Wet n Wildin uutta Color Icon poskipunaa ja tää on sävyssä Nudist Society. Nää nyt ei periaatteessa ole älyttömän uusia, mutta Wet n Wildilla oli alun perin ne suorakulmaset poskipunat ja nyt sillä on tämmösiä pyöreitä. Tässä on shimmeriä, saa nähdä miltä se näyttää mun iholla, mutta tää sävy on tämmönen ihana, aika nudeen sävyinen. Tää on tosi puuterista, siis tosi paljon kun mä laitan tätä sivellintä tähän poskipunaan, niin pöllyä sitä tuotetta. Et ehkä kannattaa levittää aika varovasti. Tää on kivan luonnollisen näköinen. Ei onneksi iholla näy hirveästi sitä shimmeriä. Et ehkä enemmän semmonen hehku. Ei ole läheskään niin shimmerinen, mitä oli se Catricen poskipuna, mitä mä käytin aika vasta. Mä oon käyttänyt sitäkin sen jälkeen pari kertaa ja siinä on todella paljon shimmeriä, mutta tässä ei ole ihan niin paljon. Vähän huomaa, tähän tulee semmonen kultainen hehku, mutta mun mielestä tää vielä menettelee. Että vaikka onkin isoja ihohuokosia mulla poskilla, niin tää ei niin paljon korosta niitä. Highlighterina mä käytän uutta Elfin. Tää on Bite Size Face Duo. Elikkä tässä on siis poskipuna, mikä on aika tämmönen vaalean persikka-oranssi ja sitten on highlighter. Ja mä nyt käytän vaan tota highlighter-sävyä, koska mulla on jo poskipunaa. Oho! Mä en ajatella, että tää olisi ihan näin pigmenttistä. Jotenkin mulla oli semmonen käsitys, että tää olisi paljon jostain syystä luonnollisempaa ja tää vaikuttaa todella vaalean sävyiseltä. Mä voisin vähän swatsata mun kädelle. Siis en mä tiedä, onko vaan mä, mutta tässä tää näyttää todella vaalealta. Ja sitten kun katsoo tässä paleetissa, niin mun mielestä tässä on, no okei, on tää vaalea, mutta tässä on ehkä semmonen pieni tavallaan korallinen hehku. Mut sitten ei sitä kyllä näy kasvoille laitettaessa. Ja tässä on semmonen aika selkeä pohja, niinku vaalea pohjapigmentti, että vaikka niinku kuinka häivyttääkin, niin tulee semmonen vaalea sävy siihen alle, mistä mä en yleensä hirveästi highlightereissa tykkää. Mä tein samalla myös kulmat kameran ulkopuolella, käytin mun kahta Catricen suosikki kulmatuotetta. Sitten luomiväriin ja mulla on uusi LA Girlin paletti. Tää on Keep It Playful luomiväripaletti. Mä itse ostin tän iHerbiltä, en tiedä myyänkö näitä koko pandalla. Mutta tää näyttää jotenkin niin semmoiselta täydelliseltä luomiväripaletilta, jossa on niinku nude-sävyjä, sitten on pari simmer-sävyä. Niin mä yritän tehdä semmosen perus nude-luukin. En oo muistaakseni ikinä muuten kokeillut LA Girlin luomivärejä. Näissä on aika paljon irtopuuteria. Ne on aika puuterisia. Nää häivyttyy aivan älyttömän hyvin. Nää ei oo jostain syystä kuitenkaan hirveän pigmenttisiä. Luulis, että olis, koska näissä on kuitenkin tätä kickbackia, eli irtopuuteria, mutta nämä häivyttyy kivan näköisesti. Että nämä on periaatteessa yllättävän helppoja käyttää. Voi vitsi, nämä kaikki simmersävyt on aika näyttäviä. Mä vaihtelen tuo, mikä on keskellä. Tämä on ehkä tämmöinen kupaarinen. Että onko tämä kuinka pigmenttinen. Ja mä levitän tämän ihan sormella, mikä on mun perinteinen tapa levittää kaikki simmersävyt. Tää on yllättävän pigmenttinen, mutta ei kuitenkaan mikään semmonen voimainen tai pehmeä koostumus. Että tää on aika kovasti painettu ja tämmönen kovaan tuntunen. Mut kuitenkin
irtoaa sitä pigmenttiä ja näyttää shimmeriseltä. Nyt tää mun lumivariluukki on valmis. Mä tykkään tosi paljon tästä lopputuloksesta. Tosiaan shimmersävyt ei ollut niin hyviä kuin mattasävyt, mutta ne mattasävyt oli todella hyviä. Sitten mä käytän ihan vähän, mä en halua hirveästi alkaa rajaamaan, mutta Essensen Easy Brush Lineria. Mä en jotenkin tykkää käyttää uusia linereita. Mutta tää vaikuttaa hyvältä. Tai ei oo kauhean märkä. Tää on oikeastaan aika kuiva. I don't know. Tää on ehkä vähän liian kuiva. Eikä ehkä ihan niin pigmenttinen, mitä mun mielestä tän pitäisi olla. Ihan helppo. Periaatteessa ok lineri, mutta I don't know, ehkä vähän plaa. Mä käytän seuraavaksi Essensen uutta ripsiväriä. Mä oon siis tosiaan ostanut tuon eyelinerin ja tän ripsivärin, muistaakseni Tokmannilta, eli niinku ihan suomalaisesta marketista. Tää ripsiväri on Maximum Definition Volume Mascara. Ja tän pitäisi siis olla vedenkestävä ripsiväri, jossa on tämmönen niinku jännä silikooninen pää. Ja tässä ei ole yhtään pitkät nämä harjakset. Tää tuntuu ainakin aluksi tosi kuivalta, mistä mä en oo vihanen, koska mä yleensä tykkään linereiden tapaan kuivista ripsiväreistä, mut en tiedä tykkäänkö ihan näin kuivista. Tää kyllä pidentää mun ripsiä ja erottelee ne, mutta ei ollenkaan tuuheuta. Et mun ripset vaan näyttää niin harvoilta, mitä ne onkin, mutta sitten vähän tummemmilta ja vähän pidemmiltä. En sanoisi, että tämä on ainakaan mun mielestä Essensen paras ripsiväri. Ehkä ihan ok tämmönen vedenkestävä ripsiväri, mutta jotenkin mun makuun liian jotenkin erotteleva ja pidentävä sillä, että siinä ei ole yhtään tuuheutusta, niin näyttää jotenkin semmoiselta jotenkin hämähäkkimäisiltä ripset. Ja ne tuntuukin vähän, nyt kun mä mietin, niin jotenkin epämiellyttäviltä. En tiedä miksi, mutta mä jotenkin aistin ne ripset mun päässä tällä hetkellä tosi selvästi. Kuulostaa ehkä vähän oudolta selitykseltä, mutta se, että mä niinku aistin sen ripsiväri ja se jopa vähän häiritsee mua mun silmässä. Mä käytän Huuliin uutta Maybellinin Lifter Gloss huulikiiltoa. Tää on sävyssä 008 Stone. Näitä on mun mielestä kans kehuttu aika paljon. Ja näissä tosiaan pitäisi olla hyaluronihappoa ja pitäisi olla aika pigmenttisiä kosteuttavia huulikiiltoja. Ainakin tää tuntuu heti aivan älyttömän hyvältä. Ja tää pää tässä huulikiilossa on todella iso ja paksu. Tällä on helppo levittää. Tää ei kuitenkaan levitä liikaa tuotetta, mikä on kiva. Tää ei tunnu yhtään semmoiselta perushuulikiiltomaiselta, semmoiselta niinku tahmaselta. Ja tää on tosiaan niin pigmenttinenkin, että ei tää mun mielestä, ei tää tunnu yhtään huulikiilolta, jotenkin tuntuu tosi hämmentävältä. Mä voisin vähän svatsata. Niin kuin näkyy, niin tää on aivan älyttömän pigmenttistä. En ole ihan varma, mutta musta tuntuu, että tästä tuli mun suosikki edullinen huulikiilto. Koska tää tuoksuu kivalta, ei liian vahvalle, mutta silleen miellyttävältä. Ja tää tuntuu huulilla vähän niinku jopa huulirasva ja huulikiillon yhdistelmältä. Sitten olisi vielä viimeinen tuote, ja tää on Elfin Makein kiintyssuihke. Tää on siis Dewy Coconut Setting Mist. Mutta mä oon itse siis kokeillut yhtä toista Elfin Makein kiintyssuihketta aika vasta, ja mä tykkäsin siitä, niin halusin sitten testata tätäkin, ja tämänkin mä oon tilannu iHerbiltä. Tässä on aika, ehkä mun mielestä liian vahva kookostuoksu. Vähän epämiellyttävä, mutta tää suihke vaikuttaa kivalta, joten testataan. Todella hento suihke. Mutta tää tuoksu, siis tää muistuttaa minua siitä, onko se nyt Urban Decayn se joku prepping spray. Sori, jos mulla on koko ajan huulikiiltoa hampaissa. Tän suihkeen pitäisi pidentää meikin kestoa ja kookoksen sitten kosteuttaa ihoa. Tää tuntuu ihan miellyttävältä kasvoilla. Ehkä ihan vähän kuulamman näköinen lopputulos. Meikki on ehkä vähän
paremmin kanssa niin kuin nyt imeytynyt mun ihoon. Tosiaan tämmönen meikki tuli näillä periaatteessa edullisilla meikeillä. Parit tuotteet oli suomalaisista marketeista, muut mä oon tilannut netin kautta. Mä tykkään tästä meikistä todella paljon. Parhaimmat tuotteet oli ne pohjustus, meikkivoide tai CC-voide ja peitevoide. Lumiväripaletti oli hyvä myös, huulikilta todella hyvä. Catricen bronzerikin oli tosi hyvä. Toivottavasti tykkäsit videosta. Jos et ole vielä tilaaja, niin tilaa ihmeessä mun kanavaa. Ja jos on jotain kysyttävää, kommentoitavaa, laittakaa kommentteja kommenttikenttään. Ei mulla muuta, nähdään seuraavalla videolla. Moikka! Mulla on aina hirveän hankala puhua, kun mulla on huulikilta. On sun tuntunut, jos puhun näin. Hei! This is embarrassing. This is embarrassing. Tuijottaa, niin hei naapuri! Semmonen karva.